pääsin nostaa ja suutelen kuppia. Ei mulla sanoja. Ei vittu, ei mulla Mulle sanoja. Ääntä. Mulla ei sanoja. Takaa bileet. Stanley Cup is ours, baby. It's coming to Tom and Force, baby. Huh. Tervetuloa J. Parkilan YouTube-kanavalle. Jakso on numero 33. Tänään mä ajattelin, nyt kun on käyty länsi ja itä läpi, pistetty purkkiin, katsottu miten siellä menee, niin mä ajattelin pitkästä aikaa käydä vähän suomalaispelaajien kimppu. Miten meidän suomipoilla on mennyt tuo rapakon takana? Käydään pakit läpi, käydään hyökkäjät läpi. Veskareita ei nyt käydä ikävä kyllä, kaikki te maalivahtiystävät siellä. Ne tuli aika hyvin käsiteltyä läpi jo tuossa idä ja lännen ennako ennakoissa, kun noissa kausikatselmuksissa, että katsottiin tilanteet läpi, niin aika hyvin käsiteltiin veskarit silloin, niin nyt pysytään kenttäpelaissa. Ennen kuin pistetään jakso käyntiin, niin nokkovarasto on tyhjä. Mun ystävä suositteli Litlin halppisversio, oikein sama maku kopioitu kuin nokossa päärynä. Litli joku halpa versio, mun luotto on nollissa, mä en ole kokeillut ikinä aikaisemmin. Kokeillaan nyt tässä livenä. Kaveri, joka suositteli, on semmoinen kyllä ei käytä rahaa sitten niinku mihinkään, niin mä en oikein hirveästi luota tähän. Tää Lidlin alle euron työllekin on yhtä hyvä kuin Nokko, että mies, joka ei käytä mihinkään rahaa, niin kokeillaan. Vähän ehkä liian mehukattimainen. Ei riitä Nokko, ei nyt floppi, mutta ei ehkä jatkoa. Mutta nyt ei sitten mitään muuta kuin hei. Pudotetaan kiekkoon ja ja let's mennä. Otetaan ekana pakikäsittely. käsittely. Yleensä mennään hyökkää kärki eellä, niin annetaan kerrankin rakkautta eka pakistoa. Ja nimenomaan ehkä tuon Miro Heiskaselle. Ne kekkä Instassa seuraa, niin mä annan Mirolle jonkun verran runtua siellä Instan puolella, niin annetaan tänään vähän rakkautta ja nostetaan se ekana tähän Framille, mutta mä avaan ekana tähän NHL.comin sivulta otettu pistepörssi tämän vuoden pakeista. Nähdään, kuinka moni suomalainen pakki siellä on itse asiassa pelannut tuolla Ja tästä me voidaan hyvin nähdä, että hei, on aika surullista nähtävää, että tänä vuonna NHL on pukenut ylleen vaan 13 suomalaista pakkia. Kun miettii taas, kuinka paljon puhutaan suomalaisista hyökkäistä, kuinka paljon on suomalaisia hyökkäjiä kärkirooleissa. Siellä on Parkkovia, siellä on Rantasta, siellä on Aho, nämä molemmat kaverit tässä ympärillä, ja hintsiä, kumppaneita, niin pakisto on todella heikko. En mä tarkoita, että Suomen pakit olisi niinku kauttaaltaan huonoja, mutta ohan toi kärki ihan helkutin kape. Et miten meillä voi olla yksi kiekollinen pakki, se on Miro Heiskanen ja ei yhtään muuta. Miten se on niinku edes mahdollista? Hyökkää ja vino pino lähes puoleen joukkueestaan kärkirooleissa, mutta pakeista puhutaan, meillä on yksi Miro Heiskane, ja sielläkin on hiljaista kuin huopatussu tehtaalla. tästä on katsoo, että Heiskanen 65 peliin, 56 pistettä, huikea hieno kausi, Välimäki on tehnyt vähän pistettä, Lindeli ei tietenkään kaikki tarvi olla kiekollisia pakkeja, mutta jos meillä on vain yksi kiekollinen pakki, niin onhan tämä vähän hälyttävää, että missä Suomi-kiekko menee. On Olli Mä, että Rasmus Ristolainen suomalaisten pakkien pistepöysi siellä viisi, niin kertoo aika paljon. Hakanpaa Jokihäry, Mikkola, Salo, Paakanainen, Heinola, Thompson ja Niemeläinen, niin tästä, jos me tästä rosterista lähdetään jotain World pakistoa kasaan, niin aika kylmä tulee kanukkeja sun muita vastaan, Tämä on kyllä vähän hälyttävää, että siinä ei ole ketään muita pakkeja saatu kiekolliseen ja isoon rooliin kuin Miro Heiskanen ja muut on tommosia. No osa voi olla top neljäkin pakkeja, mutta aika paljon top 6 pakkeja, niin yllättävän heikko taso, mutta lähdetään käymään vähän pakkeja läpi nyt kun on pakit haukuttu, niin lähdetään mistä homma käyntiin. Mä avaan tähän ekana nämä Miro Heiskasen tilastot, eli tällä kaudella 65 peliä, 10 maalia, 46 syöttöä, 56 pistettä on huikea määrä. Tuossa alemmalla rivellä näkee, että viime kauden kokonaispisteet 70 peliin oli 36. Onhan täällä ollut Mirolta tähän huikea kausi, mitä mä oon monessa videossa ja vaatinut, kun Klimperi lähti. Miron pitää 8 miljoonaa pakkina löyt niin nostaa itsensä sinne 60-70 pisteen mieheksi, jotta se on palkkansa väärin. Hän on se kiekollinen pelaaja. Laukaisuprosentti on ollut vähän 6, viime vuonna se oli kolmen luokkaa. no pakkien laukaisuprosenttien kannalta hirveästi niin välittää. Tämän vuoden maali odottama, tähän vaiheeseen on ollut 10,4, tehnyt sen 10 maalia, eli ollaan ihan siinä odottamassa, ei siinä mitään. Ja jos se pelaa runkaselle loppuun, niin hän pelaa noin 79 peliä ja kokonaispistemäärä tulee olemaan noin 68 pistettä, niin on huikea hyppy 35 pisteen miehestä tuonne 68, mutta mä odotan, että se tekee tästä joka vuosi. Tämä ei voi olla yksi suonenvetokausi, kun siellä onnistuu pennit ja sekunnit onnistuu ihan elämänsä kaudet vetään. Hintsi on huikea kausi, Robertson huikea kausi ja kumppani Pavelskit, että onko sä rinnalla, vähän niin kuin kakkossyötä sivussa, vai onko sä oikeasti nostanut tason ylöspäin. Tämä on mielenkiintoista nähdä tulevilla kausilla, että Mä en, se on sitten ihan floppikausi, jos ensi vuonna jäädään taas sinne 35-40 pisteeseen. Sun pitää olla kaudesta toiseen se 70 pisteen mies. Se on vaan kylmä fakta. Mutta katsotaan vähän lisää, miten Miro on pelannut. Takeaways, giveaways. Mä avaan tähän eka, että mikä liikan kärki. Avataan aika tällä teidän vasemman puolen eka noin Ja oikealle puolelle sitten take a face, niin näette vähän listaa. Eli give a paljon tota, Kiekkoja, kiekosta on luovuttu kauden mittaan, niin Erik Karlsson siellä kärkipäässä 83 kertaa häneltä viety kiekko. sian on Kovacevikkiä, Nurse, Foxia, Hedmania, eli 83 on kärki. Takeaways, eli kiekon riistoja, että saadaan riistettyä omalle joukkueelle, joka on totta kai sitä voittavaa kiekkoa. Sleivini on kärjessä, siellä on Foxia, Carlsoni, Bouchardia, ja niin näette, että se kärki on noin 70 luokkaa. No Miro Heiskanen tällä kaudella, tuossa on äh, tämä kausi ylempänä ja viime kausi on tuo alempi lukema, niin, Tällä kaudella kiekonriistöjä 40, luovutuksia 48. Ihan hyvä kiekko, että sulta ei verrattuna viime kautta, oli tupla määrä noita kiekosta, kiekon menetyksiä, niin viime kauden tilasto oli paljon huonompi. Tänä vuonna on ollut paljon tasapainoisempaa toi pelaaminen. Sitten jos katsotaan vähän, miten Miro ja hänen pakkiparit niin toimii verrattuna koko muuhun liikaa. Mä avaan tähän vähän, että mikä on toi paras X goals per pakkipari, niin näette vähän, eli tarkoittaa, tuossa näkyy toi X goals kuvaajan oikeassa reunassa pystyy rivillä, eli kärjessä on Hanfin ja Tanev pari 66,1. Sitten tulee Sergachev, Hedman, Lindholm Clifton, Slavin Burns, Paul Severson ja Mahure Kudas. Mitä enemmän tuo prosentti on yli 50, niin se on sitä parempi. Kerta silloin se tarkoittaa sitä, että sä luot enemmän ja tuo omalle joukkueelle hyökkäyspäässä rakentamalla maalipaikkoja, omat laukokset ja niin poispäin, verrattuna mitä tulee omiin, eli jos tuo rosentti olisi vaikka 32, niin se tarkoittaa, että sinulla tulee enemmän omiin maalipaikkoja, kuin mitä te luette vastustajan päätyyn, eli mitä korkeampi lähempänä sataa tuo niin sen parempi, niin tässä te näette, että tällä hetkellä Hanifin ja on kärjessä 66,1 prosenttia. Totta kai on hyvä muistaa, että myös Yksittäisellä pelaajilla on iso merkitys. Nyt me katsotaan pakkiparittain, mutta yksittäisellä pelaajilla on iso merkitys. Esimerkiksi viime vuonna Matthewsin tämä oma arvio, oma prosenttimäärä oli 63,9, mutta Leafsin oli 55,2. Sitten kun me mietitään, että siihen 55,2, mikä oli koko Toronton toi prosentti, niin siinä on jo se Matthewsin arvo mukana. Eli jos me otetaan Matthews pois, niin koko Leafsin arvo oli noin 50,9, kun Matthews oli 63,9. Koko Leafs muuten ilman Matthewsta oli 50,9, eli kaikilla 50-50 kiekkoa pelasi, kun Matthewsin kanssa Matthewsin oma arvo oli 63, eli se loi paljon enemmän maalipaikkoja vastustajan vähän kuin omille. Niin voidaan johtaa siihen, että se Matthewsin oma arvo oli 13 pinnaa, niin kuin yliverrattuna omaan joukkueeseen. Mä voin avata tähän tämän kaavion, että missä oli viime kaudella, ei tämä kausi, vaan edellinen kausi, missä oli yksittäisten pelaajien parhaat versus niiden omaan joukkueeseen. Näette tässä, että Patrick Bergeron esimerkiksi oli ykkönen, eli hänen oma yksittäinen arvo oli 16,4, verrattuna siihen omaan joukkueeseen. Matthews oli toisiksi paras, Puljujärvellä oli hyvä arvo, McDavid, Marshall ja kumppan. Eli totta kai hyvä muistaa, että sillä yksittäisellä on hirveä arvo. Sama kun käännetään pakeille, niin viime vuonna parhaas oli Mäkävoila Postonissa, sitten oli Etleri, Makari oli kolmanneksi paras vaikutus, Devon Davis oli neljänneksi paras, eli Morsi, Sandin ja Foxia, ja Liljegren ja kumppanit, kello oli isommat arvot viime vuonna. Niin lähdetään katsoa nyt vähän, että mikä on tämä Heiskasen arvo. Saatte vähän käsitystä, mitä yritetään katsoa, että, mikä on, että onko niillä mahdollisimman hyvä se prosentti, millä luodaan maalipaikkoja vastustajan päähän. Eli jos Hannifin ja tänne oli 66,1, mikä on Heiskasen lukema? No Heiskanen pelaa aika paljon Millerin kanssa, yli 600 minuuttia pelattuna yhdessä 59 peliin. Tämä ylempi kaavio, minkä mä laitan tähän, niin x goals eli se on se odottama, 55,1. Eli heiltä on odotettu tähän mennessä, että heidän aikanaan tehdään 26,8 maalia vastustajan ja omiin soi 21, eli on positiivista toi peli. Per 60 minuuttia se arvo on sama kuin 2,66 ja omiin 2,16, eli toi on se odottama. No mikä on sitten se oikea, kun katsotaan maali maalimääriä eikä pelkää odottamaa, niin heidän arvot on aikaisempaa paremmat. Eli tästä näette, että 6 prosentti on 66, eli heidän odottama oli 55,1, heidän aktuaalinen peli tänä vuonna on 66 pinna, eli onhan Heiskanen ja Miller pakkiparina pelannut erittäin hyvää ja voittavaa jääkiekkoa. Maaleja on tehnyt heidän aikanaan, tämä on 5-5 peliä, niin 33, omiin 17, maalit per 60 minuuttia 3,27, kun odottama oli 2,66, eli tehty enemmän, mitä odottama oli, ja omiin taas odottama oli 2,16, niin on tullut vain 1,69. Eli aika hyvä keskiarvo per 60 minuuttia. Eli voidaan sanoa, Heiskanen Miller on pelannut erittäin hyvää jääkiekkoa tänä vuonna. Nyt kun saittaa ajatuksesta kiinni, niin mennään eteenpäin. Otetaan Juuso Välimäki. Arizona Pakki oli suomalaisten pistepöysin niin siellä kaksi. Hän on tehnyt tänä vuonna 64 peliin. Kaksi maalia, 26 syöttöä, 28 pistettä. Viime vuotta tuohon alle aika turha verrat, ei päässyt kälkeensä paljon peraa. Tämän vuoden laukaisuprosentti on kolme, niin kuin Mirolla oli paljon, paljon isompi. Maali odottamaan ollut kolme maalia, on tehnyt kaksi, niin se on ihan sama, se on tehnyt kaksi tai kolme maalia odottamaan, ei ole korkea. Ö, jos se pelaa kauden loppuilman loukkaantumisiin, tulee olemaan noin 78 peliin, niin 34 pistettä, että et, et, ihan hyvä ensimmäinen täyskausi Arizonassa, jossa sieltä 34 pistettä, se on sama määrä kuin Mirolla oli aikaisemmilla vuosina hänen ennätyspisteet, että voidaan sanoa, että pisteiden valossa Välimäki on pelannut ihan hyvää kautta. No miten sitten Välimäen take ja Muistakaa, Tegeveis Leivin 70, Kivöveis kärki, Carlson 83, Välimäki 13 kiekon riistoon, 41 kiekon menetystä. Että totta kai pitää muistaa, että missä joukkossa pelaa aritsoona, aika vaikea jengi, ketjukaveri on mitä on, mutta totta kai ei ole hyvä arvo, että jos saat oot riistänyt 13 kertaa ja sulla on 41 kertaa sulta viety, niin se ei ole totta kai hyvä suhde, kun miettii pitkäsen juoksusta sitä voittavaa jääkiekkoa. No miten sitten Välimäki pakkiparinkaan? Välimäki on paljon, paljon Moserin kanssa, 300 minuuttia. Paljon vähemmän totta kai kuin Heiskasella oli 600 minuuttia, mutta heidän odottaa on 54,9, 1,7 maalia niin kuin vastustajan maaliin, omiin 9,6 per 60 minuuttia, se on 2,36 tehtyä maalia ja omiin vähän alta kaksi. No mitkä ne on aktuaaliset arvot tänä vuonna on ollut Välimäki mouser parilla, 59 peliin, nyt te näette, että on 46, eli heidän odottamaan on, että ne pelaa voitollista jääkiekkoa 54,9, mutta ne on pelannut 46,4, eli ollaan jääty siitä odottamasta. Maaleja on tehty 13, mutta omi on soinut 15, eli enemmän kuin olisi pitänyt. Goals for 60, 20,62, eli on tehty vähän yli odottaman, kun odottama oli 2,36, mutta omeen on, on, soinut tavallaan kolme maalia per 60 minuuttia, niin se on reilusti kuin enemmän kuin tuo 1,94, mikä oli odottama. Eli voidaan sanoa, että Välimäki Mouseri ei ole parina onnistunut, Välimäkillä oli paljon kiakon menetyksiä, ja tästäkin näkyy nämä arvot, eli ei ollut voitollista se jääkiä. Kannetaan siimaa totta kai, ei ole kaksine jengi, mutta kuitenkin. Nyt näette vähän dataa ja muutakin kuin ne pistepörssit ja plusminustilastot, niin siksi näitä tuodaan teille esille. Mennään sitten Dagas Esa Lindel, miten hänellä on tämä kausi mennyt? 67 peliä, anteeksi, 68 peliä, 7 maalia, 13 syöttöä, 20 pinnaa, ei nyt ole mikään pisteiden tekijä. Laukaisuprosentti yllättävän kova, 7,2, se on viime vuonna 2,9. Maali odottama ollut 6 maalia, se on tehnyt 7, se on yhden plussalla. Kauden loppuun, jos vetää, se on matkalla, että se vetää koko runkosarja 82 peliä, niin tulee olemaan noin 24 pistettä tänä vuonna ja viime vuonna teki 25, niin ihan samassa linjassa kuin viime vuonna. Mutta Esa Lindeliä nyt ei arvostella sen mukaan, että kuinka paljon se tekee pistetä kaudella. Sen rooli on ihan eri mutta kuitenkin. 25 pistettä viime vuonna tänä vuonna matkalla samaan 25 pisteeseen, niin pisteiden valossa ihan ok jääkiekko. Sitten jos katsotaan hänen takeaways ja giveaways, viime vuonna se oli suhde 20 kiekon riistoa, 55 menetystä. Tänä vuonna on ollut 27 riistoa ja 43 menetystä, että on pikkusen parempi suhde, mitä oli viime vuonna. Ja sitten kun katsotaan taas pakkipäriä, nyt on suomalaisten pakkipari Lindel Hakanpää. Mielenkiintoinen kerta, heitä on aina pidetty sitä oman pään luutana, varmana lukkona. Mennään katsoa, mitkä on heidän lukemat. Tämä on tärkeä pari, kun mennään playoffiin tällaisin kohdalla. Miro saa melskata ja hyökätä, mutta kuka siellä vastustaja vastustaa tekemästä, maaleja, niin se on. Tämä Lindel Hakanpää on isossa roolissa. Mennään katsoa, miten ne on suoritettu tänä vuonna. Eli heillä on aika paljon minuutteja alla, melkein 800 minuuttia. Heidän odottamaan on ollut 50,3, eli pelaa ihan 50-50 kiekkoa. Mä tehdyt maali oli oli 32,5, omiin 32,1, eli 2,48 maalia tehtynä per 60 minuuttia ja omiin 2,45, eli ihan 50-50 kiekko oli odottama. No miten he on pelannut tänä vuonna? Öö, aktuaalinen toi numero koulussa, oli 55,1, eli on perattu parempaa, mitä on odotettu. 38 maalin aikana on oltu jälkoon tehty ja omiin se on ollut 31 maalia, eli ollaan tehty 2,9 maalia per peli keskiarvolla, joka on paljon parempi kuin tuo odottama 2,48, ja mikä on vielä positiivista, niin omi on mennyt vähemmän kuin odottama, eli 2,37, eli Lindel Hakanpää on pelannut hyvää voitollista kiekkoa, Rosentti maalien suhteen on 55,1, niin ei voi muuta sanoa kuin, että erittäin onnistunut kausi heiltä. Mä en muita pakkeja nyt käytäs muuten niin superpitkä jakso, että mä otan kaikki käymään määtät, että ristolaiset, hakanpäät, jokiharjat, me voidaan, mä voin tähän avata sen pistepössy, vieni niin vähän näette, niin voidaan nopeasti käydä vähän, eli Olli mä tänä vuonna 63 peliä, 19 pistettä, minus kolme, ihan ok, Ö, ylivoimalla ei ole tullut pisteitä, eli oikeastaan kaikki pisteet on tasaviisikoin, niin ei ole mikään ylivoimapakki, että niin siihen nähdään, että ei Minuutti, joka ylivoimaa suurin piirtein, 19 pistettä ihan hyvin, ristolainen, 60 peliä, 40 pistettä, miinus 5, voisi olla kauheampikin tuo miinus kun miettii, missä joukkueessa pelaa. Hakan pää pistettä, plus 23 lukema, mikä on Lindelin aika kiva. Lindelillä on plus 30, Hakan päällä plus 23, on niin aika kivoja lukemia. Joki Harju, 10 pistettä, Niko robinsalon Robin Salo, Vaakanaista, Heinolaa, Thompson ja Niemeläistä. Niin tässä oli oikeastaan sitten ne pakkien suoritukset tähän mennessä, että, että niin kuin sanoin, toivoisin tietenkin laajemmalta rintamalta pakkeja sisään tuonne NHL, mutta se on mitä se on ja näillä mennään. Mennään eteenpäin kohti hyökkääjiä. No sitten hyökkääjät. Mennään näiden herrojen kimppuun. Hyökkäin niin paljon enemmän, että ei kaikkia käydä, niin me käydään tällainen vähän tarkemmin 10 ja 11 hyökkääjää ja loput katsotaan sitten vähän pistepössin mukaan, että missä ne menee ei mitään järkeä alkaa kaikkia käymään. Voidaan katsoa sitten kauden jälkeen, jos käydään vielä tarkemmin kaikki suomalaiset läpi. Kesällä meillä on aikaa, mutta hypätään hyökkäinen pariin, Mä otan eka tähän top vitosen tällä hetkellä suomalaisten ja Nähdään, missä mennään. Sian kärjessä Mikko Rantainen, 65 peliä, 78 pistettä. Ihan eläin, matkalla ehkä 100 pisteeseen, jos vetää ihan loppukauden ihan huikealla tasolla. No 50 maalia, ihan realistinen se olisi kova, niin kuin sanoin viime jakso, Mikko Rantanen, eka 50 maali, Rikko ja Suomalainen, NHL sitten Teemu Selänen, 9798, Roope Hintz, huikea kausi, kans yli piste per peli, 62 pistettä, Parkkovi 53 peliä, 56 pistettä, kuitenkin piste per peli, ollut loukkaantumisia ja muutenkin vähän vaikea kausi, Aho on siellä neljäntenä, 58, ja 55, 58 peliä, 55 pistettä, ja Lehko niin aika kova, ei ole ikinä oikein pistennikkerinä pidetty, mutta pääsi Montrealista vähän parempaan joukkueeseen, isompaan rooliin, ylivoiman vastuutta, hyvä pelaaja, ympäräinen, kaksi kummaa, 62 peliä, 50 pistettä, ei nyt ihan piste per peli, mutta kuitenkin, ja 20 maalia rikki, niin on tosi kova lukema hänelle, kuitenkin tiedetään mikä taso, tasoinen pelaaja, hän on overall pelaajana, on kahden suunnan pelaaja, hyvä hyökkäyspää, hyvä omiin, karvaa, elintärkeä oli harmeita loukkaantunut nyt, sormi meni, murtu, arvioitu aika 4-6 viikkoa, niin totta kai iso lovi, Colorado on muutenkin jo pulassa siellä ländeskokkia pois ja niin poispäin. Ei ole yhtään leveyttä, mutta tota, hieno ollut tämä kausi kyllä Lehkoselta, varmaan runkosarja on jäänyt tähän, mutta huikea, että 50 pisteen vauhdissa tällä hetkellä. Mennään kurkkaan sitten Mikko Raunon poika Rantanen. Tämä herra tässä, Käydään katsomaan, mitä meidän suomalaisten pistepöysin kärki, miltä häneltä näyttää tämä kausi. Tosiaan 65 peliä, 43 nuottaa, 35 syöttöä, 78 pistettä, matkalla 98 pisteeseen, jos pelaa loppukauden tämän mukaisesti, mitä tähän mennessä pelannut. Eli 98 pistettä olisi tulossa, eli just 30, 100 pistettä. Maali pitäisi mennä 54, eli 50 pitäisi olla rikottuna. Viime vuonna päättyi 75 peliin ja 92 pisteeseen, niin ollaan voitu sitäkin kautta jo parantua. Silloin tehtiin 36 maalia, nyt on tehty jo 43. Laukaisuprosentti on vähän kovempi kuin viime vuonna, eli viime vuonna 14, tänä vuonna 18. Onko toi jatkuva arvo ensi vuonna vai tiputaanko takaisin ne viiteensopinnaa? tuosta näkeekin tuolta oikealta reunasta, että maali odottama tällä vaiheessa kautta on 33,6, se on tehnyt 43 maalia, eli ollaan plus 9,4, eli 10 maalia melkein yli odottamaan tehty, eli tuleeko toi maalimäärä sitten tippuu tulevina kauksina. en tiedä, kaikki eväät on pysyä tuo 50 maalin miehenä, niin, niin, hyvästä pelaajasta on kyse. Mä voisin tähän vielä avata, että mistä Mikko on tehnyt tällä kaudella noin maalit, niin näette vähän kartalta, eli aika paljon maalin eestä, eli uskaltaa mennä sinne vähän, vaikeillekin alueelle ottaa iskuja vastaan. Ja totta kai toi p kaari on tuttu, tuttu näky monelle, kekka ja sun muita katton. Eli sinne kun se mäkkinön tai makari antaa vantaimerin ylivoimassa, niin se toispolvi lämäri lähtee siitä aika pikkasen kovaa sinne rällä yläkköön, Niin, niin, tosta ne rantasen maalit on tällä kaudella aika pitkälti tullut. Sitten katsotaan Rantaselta kans vähän näitä kiekon riistoja ja menetyksiä kiekon suhteen. Pistetään taas tähän kärki, eli takeaways, paljon on kiekon riistoja, niin Mitch Marneri on kärjessä 88, siellä Brandon Hagel, Wenberg, Malkini, Conor McDavid, ja kiekon menetyksiä eniten on tällä hetkellä David Pasternakilla 91, Malkinilla 88, Panarinilla 85, Kutcher ja Dreisaitel, eli kärki menee molemmissa noin 90 luokkaa. No Mikko kiekon kiekonriistot, 48 menetyksiä 29, mikä on totta kai voittavaa kiekkoa, että riistät enemmän kuin menetät. Viime vuonna oli suhde, yhden suhde yhteen, 48-49 oli riistot ja menetykset. Nyt ollaan sillä, lailla, että riistetään enemmän kuin menetetään, niin se on totta kai hyvällä tasolla. No katsotaan sitten Mikko Rantanen, miten hänen ketju luo maalipaikko. Ihan sama homma, mitä tehtiin pakeissa. Katsotaan, että onko heidän ketju pelannut hyvää ja voitollista jääkiekkoa vai ei. Saatte taas vähän lisäarvoa jotain muuta, mitä välttämättä muualta ei näy. Mä avaan tähän eka taulukon. Tässä näkyy ö, parhaat prosentit, mitä hyökkäysketjut on saanut. Ottakaa huomioon, että siellä kärjessä Brad ja Hughes, ne on pelannut vain 173 minuuttia, toisena Manchipia, niin Pane, Man Backlund ja Coleman 383, eli tämä ensimmäinen esimerkki on, mikä on korkein mahdollinen prosentti, se on 69,2, Brad ja Hughes. Sitten jos me katsotaan sama taulukko sen mukaan, että ketkä ketjut on pelannut eniten yhdessä, niin sitten siellä Martin Kukus Faast on pelannut yli 600 minuuttia. Ja heidän arvio on 62,1, eli on paljon isompi otanta kuin äskeinen Brad Howler oli 173 minuuttia, niin Martin oli ja Faastilla on 600 minuuttia yli, niin se kertoo vähän enemmän, että kuinka se ketju on pelannut. Heidän arvo on 62,1, Robertson, Pavelski, Hintz, on pelannut toisiksi yhdessä yli 600 minuuttia, heidänkin arvo oli 60, yli 60 prosenttia. Haakel, Point, on 55, Kentsel, Crosby, raakelle 57, eli näette, että aika paljon hajontaa tulee näillä, kekkaan on penu, minuutteja. Mutta näette vähän tässä, että ne, kello on pienempi minuuttimäärä yhdessä, niin kokonaisarvio kärki on 69 pinnaa, ja sitten näillä kella on eniten minuutteja, niin sijaan kärki 62-60 pinnaa, niin tiedätte vähän, missä parhaat ketjut menee. No missä menee Mikko Raunun poika Rantanen? Hän on pelannut eniten tuon lehkoseen ja McKinnonin kanssa, Eli totta kai kun näitä dataa ottaa, sieltä löytyy paljon erilaisia ketjukoostumuksia. Ja on tietty limitti, että sä saat nämä arvot. Kaikista pelaajista ei ole saatu kertaa, ei ole pelottu tarpeeksi minuuttia, että tätä data saadaan ulos. Eli sun pitää aika paljon olla pelannut yhdessä, että sä saat sitä dataa. Mutta eniten Rantanen on pelannut Lehkosen ja McKinnonin kanssa. mikka heidän arvot? Eli heidän odottamaan on ollut 52,3 pinna aika eli on sitä voitollista kiekkoa. Joku voi ajatella, että miksi ei tämä odottamaan selkeästi isompi. Ja täytyy muistaa, kun ollaan niitä arvioita teillekin tehty ja käyty pelaajia tässä läpi, niin Mikko Rantani ja Mäkkinen ja kumppanit, niin ne ei ole tunnettu oman pelistä. tähän saisi klippejä parista viime pelistä, kun Mäkkinen on kattelu ihan muualla, kun naapuri vastustajan pelaa vierestä räpänyt pari maalia, niin heille tulee myös omiin paljon. He tekee maaleja, he tekee paljon ylivoimalla maaleja, mutta 5-5 pelissä ei ole niin voitollista. Ne ei ole niin hyviä omaan päähän kuin mitä taas ne on hyökkäyspää. Siinä se juju. Eli heidän odottama oli 52,3 pinnaa, maaleja 16, omiin 14, maalit per 60 minuuttia. Kolme, kolme tehdään ja omissa se 2,74, eli pelataan kuitenkin voitollista kiekkoa. No mitkä on ne oikeat arvot tällä hetkellä, missä mennään? Lehkoinen, Mäkinen, Rantanen, 47 peliä, heidän arvo on 46,2. 12 maalia niin kuin tehtäisiin, 14 omiin, Goes for 60, 2,24 tehdään per 60 minuuttia omiin, se 2,61. Eli ne on itse asiassa pelannut huonompaa peliä yhdessä kuin mitä odottamaan tämä myöten. Muistakaa totta kai, heidän minuuttimäärä on 321 minuuttia. Kärki oli yli 600 minuutissa, niin kuin Hintsin porukka. Niillä ei ollut loukkaantumisia. Nämä pojat ei ole, pojat, ei ole pelannut paljon yhdessä kerta. Koko syksyn oli loukkaantuna, oli, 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 Mackin, oli oli Lehkonen ja kumppanit, nämä ei ole pelon hirveästi yhdessä, eli ne kerran kun ne on pelannut, niin on sieltä täältä. Mutta heidän yhteispeli ei ole niissä peleissä, missä ne on päässyt pelaamaan, sujunut tarpeeksi hyvin. Ja heidän arvot on itsensä, itse asiassa odottamaan huonommat, mikä on totta kai huono, kun ei pelaa tämmöiset ykköskaliperin äijät voitollista kiekkoa. Miten sä voit odottaa sitä kolmoisa neloskentältä, jos nääkään ei pysty pelaamaan. Et se on se ongelma. Mutta taas, jos mietitään Mikko Rantasta pelaajana, huikea kausi, koko syksyn raahasta tota, jengiä mukana. AHL jätkiä oli paljon, ei ollut ketään isoja äijä siellä. Mun mielestä, mua vähän ärsyttää, mä voin kaivaa tähän kuvan esiin, jos mä löydän, niin tällä hetkellä kun ollaan arvioitu, että kuka voittaa sen tärkeimmän pelaajan palkinnon, se menee mäki Jeesukselle. Totta kai mua ärsyttää, että se menee, mutta se menee, se on ollut yli kyllä jätkä tänä vuonna melkein 30 pistettä jo hakannut. Se voittaa sen, mutta mua harmittaa, että Mikko ei sen enää listalla. Eli jos mä saan sen listan tähän avattua, niin tässä on paljon nimiä, kenen eilen mä nostaisin ilman muuta Mikko Rantaset, jos se hakkaa 100 pistettä 50 maalien 50 maalin ylittäjä hirveästi on, ja tollakaan listalla ei niitä monta Ja se AHL-jengi, mikä tuolla syksyllä vedettävänä, niin mun mielestä Mikko Rantanen ilman muuta top 5 ehdokkaisiin voittaa sen. Tärkeimmän, tärkeimmän pelaajan mvv palkin on tämän kauden osalta. Vaikka kuinka kattoisin koloradolasi päässä, niin Mikko Rantasta ei voi tältä kaudelta sivuttaa. Se on ollut niin hyvä. Hän on ollut just se hirvi, minkä lempinimenä hänet tunnetaan. Sitten hyökätään eteenpäin. Rope Hinch äh, Dallasin mies. miten hänen kausi? Äh, 60 peliä, 32 maalia, 30 syöttöä. 62 pistettä. Vähän huolestuttava on kyllä kova tuo laukausprosentti 20,8, yli 20 prosentin arvolla on lyönyt lötää reppuun. Eli viime vuonnakin 17,4 on huikeen kova, mutta kun ei tunneta maalintekijänä, niin sulla on yli 20 prosentin arvo, niin tuleeko kestää seuraavilla kausilla, en tiedä. Maali odottama 27,2 on tehnyt 32 maalia, eli ollaan melkein 5 maalia yli odottamaan. Eli loistava kausi. Viimuna päätyi 72 pisteeseen, nyt on matkalla semmoiseen 76 pisteeseen, mutta tulee pelaa vähemmän pelejä kuin tuo 80 on ollut loukkaantuneena kanssa. Niin pisteiden valossa huikea kausi Roope Hintzillä, ottanut sen ykkössentterin rooli, mikä hänelle kuuluu. Jos avataan taas Hinsinkin maali, mistä ne maalit on tullut, niin kattokaa, mistä on maalit tullut. Just tuolta kovimmalta sota-alueelta, mitä on. Eli sinne on menty maalin eteen ottaa iskuja vastaan totta kai tulee maaleja myös läpi ja joista ylivoimahyökkäyksistä, mutta aika paljon on tehty tuolta maaleja, mistä ne maalit yleensä tehdäänkin, että hienoa, että menee tuonne alueelle kerta. Jos sä haluat pizzaa, sä menet vanha sanonta kuuluu, jos oot maaleja, sä menet maalille ja sitä hintsi on toteuttanut. Sitten hintsin kiekon riistot ja menetykset, eli muistakaa taas kärki, Mitch Marner takeaways kärki 88, menetyksen kärki 91, Pasternak, niin hintsin kiekon riistot 20, menetyksiä 31, No joo, siinä on kymmenen kiekon ero, että ei nyt ihan hirveästi, että viime vuonna se on ollut melkein tuplatsi ero. nyt se on kymmenen, niin ei mitään hälyttävää siltä rintamalla. Mennään katsomaan sitten Hintsin ketjukaverit. Me katsottiin jo vähän aikaisemmin, niin joku ehkä huomaisi, mutta mennään katsomaan vielä uudestaan. Robertson, Pavelski, Hintz se main ketju yli 600 minuuttia pelottuna yhdessä. Rantasilla näillä yli 300 minuuttia, näillä yli 600, eli tuplaten. Heidän odottaa on että he pelaa 60,2 prosenttista kiekkoa. Maaleja tekee noin 3,4 maalia per 60 minuuttia, omiin soi 2,24, eli todella voitollista. No miten ne on pelannut tällä kaudella? Dallasi on divisionan kärki. Kattokaa, kuinka heidän ykköshevosta on pelannut verrattuna äskönen, äh, Lehkonen, Rantainen ja Mäkkinnonen. Heidän odottama oli 60,2, mutta heidän oikea arvo on 66,1. Ihan huikeeta jääkiekkoa. Maaleja tehdään neljä, neljä per 60 minuuttia, omiin soi kaksi maalia, niin sä teet tuplaten enemmän mitä omiin soi, niin hei, aika tyytyväinen voi olla tykköskentän tekemisiä, että sulla on tommonen hyökkäyskärki, sulla on heiskanen elämänsä kauden vetänyt, vähän näitten taustatukena, sulla on siellä, mitä äsken katsottiin, hakanpää ja lindeli, luutana siellä, ei soi omiin enemmän mitä hyökkäyspäähän, niin aika hyvä odottaa voitollista kiekkoa ja pitkää kevättä Dallasille. Sitten hyvänä eteenpäin, Sasha Parkov on kolmantena suomalaisten pistepörssissä tänä vuonna, tai viime vuonna katsotaan eka 67 peliä, 88 pistettä, melkein 40 maalia, oli tosi hyvä kausi, laukaisuprosentti oli 18, tänä vuonna 53 peliä, 56 pistettä, laukausprosentti tippunut 10, eli aika iso troppi viime vuodesta näette heti, että siinä on parannuksen paikka, että maali odottamalla 20 maalia, on tehnyt 17, ja maaliprosentti, laukausprosentti tippunut 8 pykälää, niin sitä mä sanoinkin äsken Hinsin kohdalla. Voiko sä koko ajan pysyä siellä 20 pinnassa, että vai tuuksää joku vuosi nyt alaspäin? Tulee ole jännä seurata. Mutta Parkovi on matkalla 68 peliin 72 pisteeseen, eli ei tule niin paljon pelaan kuin viime vuonna ollut loukkaantumisia, ei tule yltään samaa pistemäärän kuin viime vuonna, eli pisteiden valossa. Ei ollut niin hyvä kausi, niin kuin ei kautta koko Floridan nipulle, eli pettymys on ollut Parkoville, mutta myös joukkueelle. En tiedä, kuinka paljon siellä loukkaantumisia Parkkovilla, on missannut pelejä, on kuullut jossain, että jos polvi vähän vaivaa ja väkisin nyt tsempata ja niin poispäin, en tiedä, onko totta. Mutta Varmasti ensi vuosi tulee olemaan taas parempi Parkoville ja Thatchakille ja koko Floridan ryhmälle. Avataan myös Parkoville, että mistä ne maalit laittanut reppuun. Niin tästä näette, ei niin paljon tuota maalineesta, eli aika paljon tuota P-pisteen alueelta, Kaarelta tehtyitä maaleja. Eli hänellä on vähän enemmän tuon teko kuin esimerkiksi Hintsille. No miten se Parkovin noin kerta on tunnettu siitä, että on tosi hyvä kahden suunnan pelaaja. Muistakaa taas kärki oli noin 90-luokkaa molemmissa. Niin Parkkovilla kiekon 46 ja menetyksiä 32. Eli pelaa voittavaa kiekkoa silti, vaikka numerot tilastojen valossa ei ole niin hyvä, niin pelaa silti voittavaa jääkiekkoa. Eli 46 kiekon riistoa, 32 menetystä, eli tosi hyvää kiekkoa pelaa Sassa Parkkovi. Kertaa aika harvalta hyökkäältä on nyt nähty, että on selkeästi enemmän tehnyt kiekon kuin menetyksiä, niin pakko nostaa hattua Parkkoville siitä. No miten heidän ketju? Heillä on ollut paljon loukkaantumisia, on saatu aika vähänstä otantaa. Muistakaa, äsken Hinchilla oli yli 600 minuuttia. Tatsak, Parkover Verhiike, 175 minuuttia yhdessä. Eli siellä on ollut aika hajonaista tämä ketjujen yhteisolo kauden aikana, eli tosi pieni otanta. No, heidän odottamaan on ollut 62,9, eli tehdään keskiarvolla viittä maalia per, per, 60 minuuttia ja omisoi kolme, eli aika viihdyttävää kiekkoa Florida pelaa, kun tehdään viisi ja päästään kolme. No mikä heidän arvot on ollut? H on pelannut 70 prosenttista jääkiekkoa, eli vielä parempaa kuin odottama, vielä parempaa kuin tuo ryhmä on koossa, niin vielä parempaa kuin Hintzin ryhmä, eli 70 pinnasta, eli tehdään 4,79 maalia per peli, mutta omiin soi vaan 2,05, eli silloin kun äijät on terveen näpäisiä yhdessä pelaa, niin ei ole vaikea miettiä, että kenen kanssa pistetään Parkovi pelaa kuin Tatsak ja Verhiike, niin tämmöistä jääkiekkoa toteuttaa. Erinomaista kiekkoa pelaa toi Floridan ykkösnyrkki silloin kun ollaan terveenä. Ei muuta kuin eteenpäin. Seuraavaksi Karolainaan Sepu Aho. viestistä viereltä. Huikea pelaaja. Katsotaan hänen pisteet tänä vuonna. Eli viime vuonna palas piste per peli 79 peliä, 81 pistettä tänä vuonna, 59 peliä, 55 pistettä. Eli vähän alle piste per peli, eli pisteen valossa ei ihan niin huikeeta kuin viime vuonna. Eli viime vuonna teki kumminkin 37 maalia, no nyt on matkalla, jos pysyy toi sama, Sama taso on jo matkalla 34 maalit, aika lähelle kuitenkin, mutta vähän alle piste per peli. Laukaisuprosentti on luokkaa, mikä viime vuonna eli se sama, mutta tämä on vähän se juttu. Mä vähän toistan itteeni, mutta voiko Karolana mennä pitkälle, jos sun ykkösmies on vähän alle piste per peli? Miettikää, kuinka paljon liikassa on tällä hetkellä piste per peli tai ylipelaaja. David on se kristallinen siellä kruunussa, se 130 pisteen mies ja Sepu tulee olemaan noin 70 pisteen mies, siinä on 50 pisteen ero. Siihen mahtuu aika paljon ykkössenttereitä ja ykköslaitureita koko NHL. Niin tämä on vähän tämä on Karolan ongelma, että Sebastian Ohl on loistava pelaaja. Mä en ota häneltä mitään pois, Mä nyt luulko, että meikäläinen ei tykkää Sebastian Ahosta tai Arvosta, hän on huikea pelaaja. Mutta jos se on sun paras pelaaja, niin riittääkö se Stanley Cup? Nyt varsinkin, kun Svetnikovi tippu pois, hän on koko kauden paketissa, Pacioretti ei tule takas, niin nyt kun alat pelaat, sulla on siellä Aho, Teräväinen, Puljujärvi, Nekas, kumppanit, niin ei se hirveän laaja ole. Ei siellä on niin kuin Postonilla tai jollakin muilla jengillä, varsinkin idässä, niin siellä on monta äijää joukkueessa, joka pelaa piste per peli tai yli, niin Mä vähän pelkään että tämä Karolan lento ei tule hirveän pitkä keväällä. Katsotaan, mistä Sepu Aho painaa maalit sisään, avataan tähän sekin kartta. Eli tosi paljon tekee tuolta maalineesta. On kyllä nähnyt niin paljon, että se runnoo sieltä väkisin sisään ja haastaa pakkeja, nousee maalin eteen, lyö sieltä sisään, niin ei ole ihme, että se suurin osa tulee tuolta. Eli hän ei pelkää todellakaan mennä tuonne maalle, vaikka ei ole maailman isokokeisi hyökkääjä. Mutta tulee olemaan 70 pisteen vauhdissa. Hyvä arvio silti, ei siinä mitään, mutta en tiedä, miten Karona tulee riittää. No sitten Sebastian Ahon kiekonriistot. Hänellä oli viime vuonna 68 kiekoriistoa, 56 menetystä, eli voittavaa kiekkoa. Tänä vuonna aika sama tahti, vähän enemmän riistoa kuin menetyksiä, eli Sebastian Aho voi luottaa kahden suunnan penissä, ei mitään ongelmaa. Katsotaan sitten, kenen kanssa Aho on pelannut, niin näette vähän, mä avasin tähän myös toisen ketjun, niin näette vähän vertailuarvoa kerta aho ketjun niin hirveästi pelannut, eli teräväinen Aho Jarvis, 287 minuuttia, kun taas Martin Kukstahl Fast on pelannut 636 minuuttia yhdessä, eli hirveä ero, Ahon kentällä odottama 61 pinnasta jääkiekkoa, 3,45 maalia tekisi per 60 minuuttia, päästäisi 2,19. No mikä heidän kokonaisarvot sitten on? H on pelannut 53 prosenttista jääkiekkoa, eli pitäisi olla vielä parempaa. Odottamaan 61 ja pelannut 53,8. 2,93 maalia per peliä, eli olette tehnyt vähän vähemmän kuin olisi pitänyt, ja omiin on se on vähän enemmän kuin pitänyt. On se vielä voitollista jääkiekkoa, mutta Kuten äsken nähtiin, Parkovin ketju, Hintsin ketju, eli siellä ollaan kuudessa 70 pinnassa todella voittavaa kiekkoa, niin jos, jos Karolainen ykkösmiehet pelaa 53 prosenttista jääkiekkoa, niin vaikea nähdä kyllä, että, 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 että miten ne tulisi keväällä meneen pitkälle. Totta kai nämä on vaan niitä dataa ja niin poispäin, ja joku toista mieltä dataa jo hyvästä, ja tarvitaan edelleen se ja niin poispäin, mä sitä kiellä. Onko ne ollut epäonnakkaat, onko ne luonut enemmän paikkoja, että onko ne vähän huono tuuret, niin se on maaleja. Who knows? Mutta silti vähän pelottavaa nämä arvot kuitenkin on, että sä et pysty viimeisteleen ja tekemään maaleja hirveästi enemmän, mitä omiin soi. Niin jännä nähdä, mitä tuo tulee keväällä ole. Viidentenä suomalaisyökkäin pistepöys Arturi Lehkonen. Käytiinkin jo vähän läpi tuossa. 74 peliä viime vuonna, 38 pistettä tänä vuonna 62 peliin jo 49 pistettä, eli on rikottu jo viime vuoden pistejä maalimäärä. Laukausprosentti on ollessa ihan samassa käytännössä. Odottama 70 maalia on tehnyt 20, eli hyvää jääkiekkoa. Jos olisi pelannut loppukauden, niin olisi ollut 79 peliä noin. 25 maalia, 62 pistettä, eli olisi rikkunut 62 pisteen rajan tai 60 pisteen rajan, kun viime vuonna teki 38 pistettä, niin olisi ollut melkein tuplaten kovempi, eli hirveä tason nousu, eli siihen hintaan, mikä Lehkonen saatiin reilu 4, oliko 4,5 miljoonaa per kausi ja sä saat 60 pistettä per kaudessa ja tommonen kahden suunnan jyräni, niin loistava diili Koloraadolla. No mistä se Lehkosen maalit tulee, osatteko arvioita? <laughs> Avataan se tähän. Aika tulee tuolta sota-alueelta. Hän on siellä maskimiehenä paljon ohjaa maaleja, kun viivasta tulee kutia, hakkaa karoja sisään, ylivoimassaan maalineessa parkkeeraamassa, painaa siitä suoraan syötöstä ohjureita Mikolta tai ripareita sisään, niin sota-alueelta ne maalit tehdään. Öö, Lehkosen sitten kiekon riistot ja menetykset riistoja 24 ja menetyksiä 12, eli voittavaa jääkiekkoa pelaa. Yllättävän vähän on nämä arvot, eli ei hirveästi ole tullut verrattuna kärki on 90, mutta Lehkonen on nyt toista kertaa loukkaantuneena, eli pelimääräkin on pienempi kuin muilla. Sitten jos katsotaan minuuttimääriä, me käytiinkin tuossa jo läpi, tämä on vähän saman toistoa, käydään vaan nopeasti läpi, eli se Mäkin on rantainen, odottama oli, että pelaa 52 prosenttista jääkiekkoa, pelo on 46, eli heidän yhteiselo 5-5 pelissä varsinkin niin ei ollut hirveän voittavaa peliä, pitäisi olla parempi, varsinkin kun kevät tulee, jos me saadaan äijät terveeksi, toivottavasti Lehkonen takaisin, Ländi takaisin ja niin poispäin, niin ilman muuta niiden arvojen pitää hirveästi nostaa ylöspäin, jos pelata taas Stanley Cupista. Siellä on kumminkin kovia jengiä vastassa, Dallasi pelaa loistavaa kiekkoa, niin kuin on tässä jo todettu, Vegasit ja kumppanit, niin ei tule ole walk in the park, eli hirveästi pitää pelin parantua, jos meinataan tapella Stanley Cupista tänä vuonna. Otetaan seuraava ryhmä läpi, eli 6-10, siellä on Laine, Kralun, Matseli, Luostonen, Kotkaniemi, lisätään vielä sieltä 11 oleva teräväinen tohon, niin katsotaan näistä näin syvä data läpi. Mitä tästä nopeasti huomaa, niin kattokaa toi Mikael Kraun 64 peliin 38 pistettä, 50 peliä, 14 peliä vähemmän, Matseli 37 pistettä. Mä nyt otan vielä tämän käsittelyyn. sain paljon palautetta siitä, kun oli Kralundia kritisoi ja pelaajakortit ei syvä data ei kerro mitään, se on pelkästään se silmätesti ja jengin vaihto voi auttaa ja niin poispäin, että se on ihan huuhaata se, huuhata se syvä data. Okei, okay. kaikki saa olla eri mieltä ja mä arvostan, että joku tulee sanon kerta, on kiva keskustella näistä. Mä uskon siihen syvän dataan. Totta kai tarvitaan myös se silmätesti ja maisemanmuutos voi parantaa sun peliä ja niin poispäin. Valmentaja vaikuttaa kaikki. Totta kai, se totuus on varmasti jossain siinä välissä, että sä voisi sanoa, että se syvä data on ihan huuhaata. Ja jos mä oon sanonut, että se Kralundi ei ole ollut viiden miljoonan mies, ei ollut palkkansa väärti, ei missään nimessä olisi riittänyt Coloradon kakkoscenteriksi, kun ei riittänyt mihinkään muuhunkaan jengi. Me nähdään tästä, että se on tehnyt 38 pistettä tänä vuonna Matias Matseli Arizonassa piste vähemmän ja pelannut 14 peliä vähemmän. Niin ettehän te voi sanoa, että se syvä data on ihan väärässä, jos se Kralundin tulos on tossa. Tai sama, että se maiseman muutos parantaa peliä hirveästi. Kraalundilla ei ole peli muuttunut hirveästi, on tehnyt muutaman pelin, tai muutaman pisteen, totta kai otanta on lyhyt, ei ole pelannut kuin 5-6 peliä, mutta silti. Kasperi Kapanen vaihtoi Saint Louisin, ei ole muuttunut, se syvä data kertoo, että se ei ole mikään kaksinen peline, ei ole muuttunut peli vaikka vaihto seuraa. Puljujärvi vaihto Karolaina, ei ole pelannut montaa peliä, mutta silti ei pysty luomaan, ei tuo tehoja, omaa päähän varmaan ihan hyvää peliä, mutta hyökkäysuunta ei mihinkään niin ei tämä nyt sattumaa, että syvä data kertoo, että Kralundi on ollut heikko, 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 ja kaikki, jotka seuraa, niin se ei ole automaattisesti se peli mitenkään parantun. Mitä moni tuli mulle kritisoimaan, että kun sä seuraani, seuraa, niin totta kai maisemanmuutos voi parantaa. Voi se parantaa, en mä sitä sano, ja ne voi edelleenkin parantaa vielä vuosien saatossa. Mutta tähän mennessä, mitä se syvä data kertoo, niin ei se hirveän väärä tuossa on noiden poikien osalta. Kralundi 5 miljoonaa, 38 pistettä, Matias Macelli, en tiedä mikä soppari, mutta onko tulokas sopperi ja 37 pinnaa, niin Arizonassa. Kralundi pelaa Näsvillesä, ja Pittsburghissä kumminkin aika paljon parempien pelaajien ympäröimänä ja tehnyt 38 pistettä. Mutta mennään eteenpäin, katsotaan nämä hyökkäät läpi, ensimmäisenä Patrick Laine. Pate Laine, 51 peliä, 21 nuottaa, 25 syöttöä, 46 pistettä, Viime vuonna teki 56 peliin 56 pistettä, nyt on matkalla, jos se pelaa loppukauden 67 peliin, viime vuonna oli paljon loukkaantumisia, niin 67 peliin ja 61 pisteeseen matkalla, eli ei nyt mikään tykkikausi maali odottamaan siellä, 20 maalia, 21 maalia ollut odottamaan, on tehnyt 21 edikalla just siinä, tulee olemaan ehkä 28 maalin mies. Totta kai voidaan sanoa, että Kolumbis on heikko jengi, mutta Silti mä odotan Laineelta enemmän sen ja kumppaneita, että jos Mikko Rantanen rikkoo 50 maalia, totta kai on paljon parempia pelaajia ympärillä, mutta jos Laine päätyy 28 maaliin 61 pisteeseen alle piste per peli, ja palkka on aika kova, ja ollaan näytetty siellä Laineen pelaajakortti, kun omiin ei pysty estämään yhtään maaleja, niin sun pitäisi enemmän tehdä hyökkäysuunta, kun se on se ainoa apu, ainoa ase, mikä sulla on, niin sun pitää pystyä olla, Reilusti yli piste per peli maalia, melkein sen 40 maalia kaudesta toiseen. Avataan lainen maalikartta tähän, niin näette aika paljon se tekee tuolta vähän köyhemmän miehen Ovetskin, eli tuolta se räppää ylivoimalta Mantaimerilta sisään. Ja totta kai on monipuolinen pelaaja tekee monesta muustakin paikasta, mutta hirveästi tulee maaleja tehtyä ylivoimalla. No mitäs, mitäs laineen nämä kiekohdistat menetykset? Viime vuonna riistoja 27 menetyksiä, 52 eli tuplaten enemmän menetyksiä. Tänä vuonna 22 riistoa, 33 menetystä eli edelleen negatiivista se peli, mutta vähän parempaa kuin viime vuonna. No mites laineen ketjukaveri? Tää on mielenkiintoinen. Mulla ei ole hajuakaan. Mä laitoin ne tähän, mutta mä en ole kattonut aikaisemmin, niin tulee olemaan mielenkiintoista katsoa, että meneekö tää yhtään linjassa. Eniten Laineen on pelon Kudro ja Jennerin kanssa. 232 minuuttia, ei totta kai samaa 600 minuuttia kuin esimerkiksi Hintzin ryhmä. Mutta heidän odottama tällä kaudella, että ne pelaa 48 prosentista jääkiekkoa, tekee noin 2,74 maalia per 60 minuuttia, päästää 2,97, eli odottaa oli, että ne pelaa miinusmerkkistä peliä. No miten tänä vuonna on pelannut? 52 prosentista peliä, eli tekee itse enemmän maalia, 3,1 maalia per 60 minuuttia, ja päästää vähän, vähemmän, eli 2,85, eli ne on pelannut voitollista kiekkoa, mikä on positiivista, kerta muuten koko jengi on koko runkosarjan viimeinen, niin ei voisi odottaa positiivista. No ei tämä tarkoita, että vaikka Laine on ihan kamala omaan päähän, me ollaan näytetty sen pelaajakortti, me ollaan käyty sen läpi, oma päähän maalipaikkojen estäminen on liika huonoimpia Ovetskin keini ja keiniä ja rinnalla. Ei tämä nyt tarkoita yhtäkkiä, että Laine on niin älyttömän hyvä siinä puolustussuuntaan, vaan mä uskon, että Kudro on tuonut paljon lisää, se on tehnyt yli niin se tuo maaleja paljon enemmän, mitä aikaisemmat ketjukaverit, Jenneri on kahden suunnan sentteri, niin ne vähän avittaa siinä, että laineen joten niin pahalta, mutta hieno homma, että ne on pystynyt pelaamaan kuitenkin voitollista jääkiekkoa. Totta kai se sitä tosiasiaa poistaa, että pitäähän laineen pystyä parantamaan tuota peliä niin pisteiden valossa kuin omaan päähän. Mennään eteenpäin. Sitten tämä pihvi nimeltä Mikael Krallun, kuten sanoin, se on vähän ollut mun seipään kärjessä niin Krallundi kuin Heiskane vähän molemmat. Nykyään tuntuu vähän niin kuin Patriklainen on aina ollut, niin nyt on sama homma Kraalun ja Heiskasen kanssa, että jos vähänkin kritisoit heitä, niin heti tulee kyllä huutamisia mulle ja saa tullakin. Saa kritisoida, ei siinä mitään, mä otan mielellään vastaan ja väitellään ja ollaan eri mieltä. Se on kiva, se on mukava vähän väitelläkin, mutta ei se sitä voi tarkoittaa, että mäkin tykkään edelleen Kraalun ja Heiskasta ja kaikista ja toivon pelkkä hyvä. Ei siitä ole kyse, mutta pitää myös pystyä kritisoimaan niitä meidän suomalaispelaajia, jos ne ei toteuta hyvää jääkiekkoa siellä kaukalon sisällä. Me ei voida vaan ajatella, että Kralundi oli joskus huikea, ratkas M-kultaa ja jaada, jaada postimer postimerkki, ilmaveivit ja kaikki. Fine, en ole mitään pois häneltä, mutta pitää pystyä niitä suomalaisia kritisoimaan ihan samalla lailla kuin niitä muun tässä tehdään. Mutta se ei vie pois, että onhan ne hyviä poikia. Poikia mennään Kralundiin. Viime vuonna 80 peliä Näsvillessä 64 pistettä. Tänä vuonna 64 peliä, 10 maalia, 28 syöttöä, 38 pistettä. Laukausprosentti sama kuin viime vuonna vähän parempi. Maali odottama 15, on tehnyt vasta 10 maalia, eli ollaan jäljessä. Tätä menossa jatkaan, se jatkaa, tulee pelaan 79 peliä, tekee 47 pistettä, Vimuna teki 64 pistettä, eli tuut 500 pistettä vähemmän tekee, niin eihän toi nyt ole hyvä lukema. 5 miljoonan pahvi pelaajalla 47 pistettä, niin ei se ikävä kyllä vaan riitä. Eli nykyjääkin, kun se on palkkakattojen noussut, ollaan, ollaan, noustu miljoona per kausi, 5 miljoonaa on paljon jo pelaajalle, joka on tällä hetkellä Pittsburghissäkin ollut melkein kolmoskentän laituri. Niin kyllä ne arvo pitäisi olla selkeästi paremmat 5 miljoonan miehelle. Katsotaan, mistä Kralundi laittaa ne mustat kiekot reppuu. Aika paljon tuossa sota-alueelta, eli kokoonsa nähden silti pystyy menemään sota-alueelle. Mä oon nähnyt monesti ohjaa maalineista maaleja, hakkaa karoja sisään, ei pelkää mennä sinne maalintekosektorille. Se on loistava homma totta kai. Sitten kun mennään katsomaan Graalundin äh, kiekon menetyksiä, tänä vuonna 32 riistoa, 30 menetystä. Eli tuommoisessa overall kahden suunnan pelaamisessa on ihan hyvä, mutta sitten kun tullaan sinisen oman puolen, niin tulee ne Kralundin vaikeudet. Tosi heikko puolustaa ja estää maalipaikkoja vastustajalta. Sitten jos katsotaan Kralundin ketjukaverit, Pittsburghistä ei ole vielä tarpeeksi dataa, ei voida sieltä ottaa. Ainoa, kenenkaan vähän enemmän pelannut on Näsvillessä, Forsberg Duchesnin kanssa, eli huippulaiturit ja huippusentterit on ollut ympärillä, ei paljon minuutteja, mutta kuitenkin heidän odottamalle oli tällä vuonna, ne pelaa 44 pinnasta jääkiekkoa. Miettikää, kuinka huono kuulonen, kun samaan aikaan hintsit 60, parkkovi 70 pinnasta jääkiekko, niin teidän odottama 44, että te teette 2,3 maalia per peli, oli odottama 60 minuuttia, ja omiin soi 2,9, eli miinusmerkkistä peliä. No miten te loppujen lopuksi pelaiste tämän kauden aikana? 41,2 prosentista jääkiekkoa. Teitte 2,5 maalia per peli, eli vähän yli odottama, mutta omiin 3,6 maalia per 60 minuuttia, Miten sä voit olettaa, että joukkueen voittaja vaadit enemmän muilta ketjuilta, kolmas nelosketjuilta, jos sun ykkösketju päästää 3,6 maalia per 60 minuuttia? Onhan tuohon katastrofaalisen huonoa jääkiekkoa ja heidän kentältä ykkösajat 41 prosentista jääkiekkoa, eli ihan katastrofi. Ei ihmekä kuin kulje, niin kuin käytiin jo tuossa lännen läpi. Saros ja Veskari pelaa ihan loistavaa, ne antaa mahdollisuuden voittaa, mutta hyökkäät varsinkin, niin tosi miinusmerkkistä peliä on pelattu ja tässä linjassa on Kralundi mennyt myös tuon Näsvillessä. Eli ei voida sanoa, että Kralundi on ollut niin palkkansa väärin. Ei ole pelannut voitollista jääkiekkoa, eikä vielä pystynyt mitenkään parempaa tuomaan Pittsburghissa. Viime yönä Montrealia vastaan 18 minuuttia, kiikarit 0 0, sama trendi jatkuu. Toivotaan, että ensi kausi, että nyt saa kesä tietää, että ei totsi tulla treidaamaan, niin saa keskittyä Pittsburghiin, saa sieltä ison roolin. Totta kai mä toivon, että se tulee sieltä ja se voi edelleen tulla sieltä. Mutta viime kaudet ei ole ollut tarpeeksi hyvää. Pitää pystyä petraamaan tasoa, varsinkin Pittsburghin tyylisessä organisaatiossa, missä odotetaan ja on voittamisen kulttuuri, niin totsi ensi kausi tulee olemaan parempi Kralundin. Sitten tämä sensaatio, tämän kauden sensaatio, olisi varmaan voittanut parhaan tulokkaan palkin, jos ei olisi loukkaantunut, noin en tiedä. Käri Petman ja NHL yrittää niin paljon pönkittää tuossa korkeammalla ja kerta se on uusi jengi, ne haluavat ja tuo paljon rahaa ja menestyy, että ne ei saa loukkaan iskaa, jotta ne voi hakea syyn, että ne avaa taas uuden joukkueen uuteen kaupunkiin. En mä usko, että palkinto on palkintoa mennyt, mutta huikea kausi tällä hetkellä matsilla. 50 peliä, 6 maalia, 31 syöttö 37 pistettä. Viime vuonna pelasi pienen määrän 23 peliä 6 pistettä, niin turha verrata siihen. Laukaisuprosentti 28 on hyvällä tasolla. Maali odottamaan on äh, 4,7 on tehnyt 5 maali, eli se on ihan linjassa. Jos pelaa kauden loppuun, niin tulee pelaan 64 peliä. Pitäisi tehdä noin 48 pistettä, eli kaksi pistettä vajaa. 50 pistettä, mikä on huikea, 64 pelin Arizonassa. Et jos olisi pelannut täyden kauden, niin se olisi rikkonut 50 pistettä heittämällä. Et verrataan taas tässä, että 5 miljoonan Kralundi ja tulokassopparin Matsellin, niin hats off Matselli, ihan huikea. Meni kumminkin, taisteli AHLista paikka, teki siellä hyvin tehoja, taisteli paikan ja näyttöpaikan ylhäällä, pääsi viime vuonna 23 peliä pelaa, antoi hyviä merkkejä. Tänä vuonna taas teppi ylöspäin, että 50 pisteen vauhdissa olisi rikkonut helposti täydellä kaudella, ihan mahtavaa kautta, kumminkin Arizona tyylissä joukkueessa. Ei muuta kuin ensi kaudella vaan top 6 roolia, parempia ketjukavereita, enemmän ylivoimavastuuta. Nyt oli hieno katto, oli just viime vai toissa yönä jatkoajalla 3 vastaan kolme, niin siellä oli välimäki matseli pelaamassa Arizonalle. Niin huikeita steppejä, hienoa, että nämä on saanut vastuuta. Ei muuta kuin hattua kouraa ja, ja, ja toivottavasti tämä sama meno jatkuu matselille, että kehityskäyrä menee ylöspäin. Huikea tämä vuosi. Mites kiekon riistot ja menetykset tänä vuonna? 23 riistoa, menetyksiä 20, 34, okei vähän miinusmerkkistä, mutta Arizona joukkue ei ole kaksinen. Nuori poika, varmaan vielä ottaa vähän riskejä ja opettelee kumminkin sitä pelaamisen kulttuuria tuolla, niin ei kannata tähän nyt hirveästi keskittyä hänen osaltaan. No mitäs ne ketjukaverit? Hän on eniten pelannut Pukestad ja Krausin kanssa. Pukestad itse asiassa kaupata Edmonton, eli se ei enää kasassa, mutta tämän ketjun kanssa 300 minuuttia. Heidän odottama oli 55 pinnasta jääkiekkoa, 2,73 maalia per 60 minuuttia tekisivät, ja heille tehdään 2,23 maalia per 60 minuuttia, eli voitollista jääkiekkoa. No miten ne on pelannut? Ne on pelannut napsun paremmin, 57,7 prosentista jääkiekkoa, melkein kolme maalia per peliä omiinkin menee vähemmän kuin odottama 2,17. Eli jos mietit ketjua Matseli, eli Krausni Kraus, niin ei nyt hirveätä hurraahuutua ja pelkoa aiheuta toi ketju, mutta silti on pystynyt pelaamaan Arizona tyylisen jengissä, joka on kumminkin häntäpää jengi, niin voitollista jääkiekkoa, niin matseli sekä ketju kokonaisuutena hienoa jääkiekkoa, niin loistava matsille tulee hieno katsoa tulevaisuudessa, miten toi poika kehittyy. Mennään eteenpäin. Sitten Edmontoniin otetaan tämä nuori kaveri sieltä, Eetu Luostarinen. Viime vuonna 78 peliä, 26 pistettä. Tänä vuonna 67 peliä, 36 pistettä tähän mennessä. Eli on jo pelannut vähemmän peliä, mutta silti rikkonut maalimäärä. Viime vuonna 9, tänä vuonna jo 16. Pistemäärä on rikkoutunut jo tänä vuonna. Jos pelaa loppukauden, tulee pelaamaan kaikki 82 peliä. Pitäisi päätyä noin 20 maaliin 44 pisteeseen. Eli loistava tavallaan toinen kausi. Viime vuonna 78 peliä 26 pistettä, jos tänä vuonna päätyy 44 pisteeseen, niin ihan mahtava kausi etu Luostariselta. Maali odottama 12, on tehnyt jo 600 maalia, eli vähän yli odottama. Laukausprosenttikin on paljon parempi kuin viime vuonna, melkein 15. Avataan tähän Luostariseen, mistä maalit on tullut, niin aika paljon tuolta sota-alueelta kanssa, eli menee sinne. Sinne alueelle, missä ei aina niin kiva olla, mutta on valmis menemään maalin ei ottaa vähän iskuja vastaan ja on hyvin tehnyt sieltä maaleja. Loistava kausi luostaiselta pisteiden valossa, ei minkä pelaa mitään ykkösyyveitä, tulee vähän Parkkovi ja Lundelia kumppaneiden taustalta, silti jos sä et pystyt tekemään 44 pistettä Floridassa, joka ei ole niin hyvin tänä vuonna pelannut, niin ihan loistava kausi myös hänelle vakiinnuttaa paikkaa nhl -ssä. Take ja giveaways, 44 kiekon ristoa, 33 menetystä, eikä pelaa myös voittavaa kiekkoa, mikä on loistava kuulla. Sitten ikävä kyllä luostarisesta ei löydetty dataa ketjukaverin suhteen, eli Pitää olla vähintään 150 minuuttia pelattuna, jotta tuo data luodaan. Ihan turha luoda, jos on pelannut 32 minuuttia joku ketjunkaan. Eli luostarisella on hirveästi vaihtunut ketjukaverit, sekin on loukkaantumisia, niin ikävä kyllä, hänestä ei saatu, että miten se ketjutasolla on onnistunut, mutta voidaan sanoa pisteiden osalta ja kiekoristojen ja niin poispäin, että onnistunut kausi luostaridelta mennään eteenpäin. Sitten otetaan tämä toinen Karolaina kaksikko, Karolaina on ollut tässä teemana, otetaan ekana toi Jesperi Kotkaniemi. Viime vuonna 66 peliä, 12 maalia, 7 syöttöä, 29 pistettä, Eli noin puoli pistettä per peli vähän alle. Laukaisuprosentti oli silloinkin neljäntsä luokkaa ja tänä vuonna pysyn aika samassa. Tänä vuonna 66 peliä, sama määrä kuin viime vuonna kaiken kaikkiaan, 14 maalia, 9 syöttöä, 33 pistettä, eli vähän tultu pisteessä yli mitä viime vuonna. Maali odottaa ollut just ton verran aika mitä on tehnyt tänä vuonna, eli ei siinäkään hirveästi muutoksia. Totta kai Jepeltä odottaisi enemmän, eli jos se pelaa tänä vuonna tuon täyden 82 peliä, on mahdollista, että pelaa kaikki. Tulee päätyä noin 41 pisteeseen. Viime vuonna teki 66 peliä noin 30 pistettä, eli ei nyt mikään hirveän pompsu ylöspäin. Teki kuitenkin viime vuonna pitkän sopimuksen, 8 vuotta 4,8 miljoonaa per kausi, niin jos sä teet 40 pistettä per kausi, et ottanut top 6 roolia, niin ei ole mun mielestä ollut vielä sen palkan väärin, mitä ne toivoivat, että ne otti riskiä pitkän sopimuksen, sai vähän palkkaa alemmas ja odotti, että se vetäisi sitten sen läpi. Täytyy muistaa, että edelleen nuori pelaaja tuntuu, että se on pelannut tuo ikuisuuden, mutta ei kumminkaan vielä vanhasta pelaajasta kyse, että tavallaan aikaa vielä kehittyä, että mä odottaisin ehkä kaksi kolme vuotta, niin sitten nähdään enemmän, että onko sopimus hyvä vai ei. Mutta saisi kyllä Jeppekin tehdä vähän enemmän noita pisteitä, että pitäisi pystyä paremmin tuottamaan. Toivottavasti se tulee vielä sieltä maalit, jos taas avataan tähän, niin sama homma vähän kuin mullekin suomalaisilla, sota-alueelta tehdään, ei mitenkään kaunistella tuolta P-pisteiden kaarelta ja vedetä hienoja ranareita, vaan maalineista on tahkottu ne maalit, niin kuin moni muukin tässä jo aikaisemmin. Mikä on vähän huono, niin tekeväis ja kiveväis, eli viimeinen pelattiin 50-50 kiekkoa tänä vuonna, on tuplasti enemmän ollut kiekon menetyksiä kuin riistoja, eli taas näyttää siltä, että ei pelata tarpeeksi voittavaa jääkiekkoa, sitä kahden suunnan kiekkoa, mitä tarvittaisiin. Tuplaten enemmän menetyksiin. se ei ole tietenkään mikään hirveän hyvä tilanne. Kenenkaan taas Kotkan pelannut, se on eniten Negasi ja Svetsnikovin kanssa on isoimmat arvot. 230 minuuttia peli on odotettu, että se olisi 56,9 prosentista 2,68 maalia tehdään per 60 minuuttia ja päästään kaksi. Ne on pelannut 55 prosentista aika siihen kohilleen, tehdään sen 2,6 maalia ja päästään reilun kaksi, eli Tämä ketju on pelannut siihen odottamaan nähden juuri semmoista kiekkoa, kun on pitänytkin. Svetsnikov, niin kuin sanoin, aikaisemmin loukkaantui, ei tule enää. Katsotaan, kenenkään kotka, niin nyt tulee lopulta pelaan siellä paljon liikkuvia osia vielä, mutta Jepeltä tarvittaisiin vähän enemmän. Pitää saada vielä yksi steppi eteenpäin tässä uralla, jotta vakiinnuttaisiin paikan semmoisia top 6 kumminkin ja kumminkin vajaa 5 miljoonaa per kausin, ihan voi olla neloskentän mies, no et ehkä ihan kolme, mies, niin Kyllä mä vielä lisää, mutta muistetaan, ei ole mikään vielä jäljellä pilattu, aikaa on vielä paljon. Sitten toinen Karolanan mies, Teuvo Teräväinen, viime 77 peliä, 65 pistettä, melkein piste per peli, tänä vuonna 56 peliin, 10 maalia, 23 syöttöä, 33 pistettä, eli ei läheskään niin hyvä kausi kuin viime vuonna, maaliidot on kohillee kohilleen, laukaisuprosentti on lähes sama kuin viime vuonna, kasin tuntumassa viime vuonna oli vähän yli 10, fine, mutta kyllä Teuvoltakin tarvitaan enemmän, niin kuin sanoin, nyt kun on Patsi pois, Vetsnikovi pois, jos sun top 6 hyökkää tekee arviolta 72 peliä, tulee pelaa, se ei enää pois mistään pelistä, tulee päätyy 43 pisteeseen, niin saat puoli pistettä per peli pelaaja vähän yli, niin kyllä sä tarvit enemmän top 6 laita Teuvo sama homma, en voi liikaa kehua, että on loistavaa peliä, jos päätyy tuommoiseen 13 maaliin, 30 syöttöön, 43 pisteeseen runkosarjassa, niin et sä tuommoisilla äijillä vaan mene tarpeeksi pitkälle playereissa, että miten voidaan odottaa, että se yhtäkkiä kääntyy se vipu, ja tehdäänkin melkein piste per peli siellä, eli kyllä Teuvoltakin vaaditaan paljon parempaa loppukaudesta, ja varsinkin tulevaisuudessa. Kiekon riistot menetykset, riistoja 29, menetys 40, vähän enemmän menetyksiä kuin riistoja, 10 ero, okei, voisi olla parempaa tälläkin saralla, sitten kun käydään ketjukavereita läpi, niin öö, Teräväinen on pelannut tuon Ahoja järvisen kanssa, käyty jo läpi. Siinä mielessä hyvä kiekko 61. Pinnan oli odottaminen, niin jolla on kuitenkin 5-3 pystytty pelaamaan. Pitäisi olla parempaa maalla, ei ole tehty niin paljon kuin on odottama, ja omiin on mennyt selkeästi enemmän kuin piti, eli 2,5 maalia per 60 minuuttia. Eli Teräväinen kans pitää pystyä parempaan. Tuleeko sinne olemaan teräväinen nyt vai onko se Puljujärvi, joka tulee ottaa tuon paikan Aho ja En usko Puljukainen sinne niin onnistunut. Ahon tehotuminen nollille. Varmaan tämä kenttä taas lyödään yhtä kuin pakko, mutta sama homma kuin sanoi tuossa Aho jossa jos peli on 53 prosenttista, niin vaikea on keväällä voittaa, että jos te teette napsuun vielä enemmän maalle kuin omiin soi, niin vaaditaan liikaa bottom hyökkäiltä ja se ei ole ikinä hyvää jääkiekkoa, jos me joudutaan liikaa nojautumaan, että niiden pitää ylisuorittaa, jos kärkikään ei ylisuorita, Eli kyllä teräväisellä tarjotaan vaan enemmän jatkossa, ei voi mitään, mennään eteenpäin. Tässä oli top 11 hyökkääjää pistepörssin mukaan käytynä. Ei käydä kaikkia, niin kuin avaan tähän listan. Tässä on loppuperäpään Pistepörssi, niin ei voida kaikkia käydä. Me siinä hirveästi aikaa. Voidaan nopeasti käydä vielä läpikekkäytössä seuraavana. Siinä Erik Haulaa Devilsissä 67 peliä. 33 pistettä plus 14 on hyvä merkki. Ylivoimalla 7 pinnaa, eli paljon on tehnyt tasavisikoin pisteitä. Kaapo Kakko, 67 peliä, 32 pistettä. kans yksi pelaaja, jonka pitää pystyä ottaa seuraava steppi. Tuota 30 pisteen, mistä pitäisi päästä nyt 50. Uh, Anton Lundell, 58 peliä, rikkonen kausi, 28 pistettä. Odotin, että tämä on se läpimurto kausi, ei ollut vielä. Toivottavasti ensi kausi olisi. Tolovanen löytänyt uuden alun nyt Seatlessa ei voi liikaa pistetä tuijottaa. Alkukausi oli vaikea Näsvillessä, toisesti ensi kausi tulee olemaan läpimurto lopullisesti Seatlessa. Ainakin nyt on ollut hyvä vaihe. Pärssinen hienoa kautta Näsvillessä, 42 peliä, 23 pistettä, eli kumminkin puoli pistettä per peli. Täydellä kaudella olisi tuommoinen 40-50 pisteen mies siellä. Mahtavaa, mahtavaa tavalla läpimurto kautta pelaa siellä ja varmasti ottaa roolin ensi vuodelle, jos ei top 6, top 9 ainakin. Kasperi Kapanen, surullinen kausi tähän mennessä, ei ole meno muuttunut Seitluisissa. Puljärvi sama homma, 61 peliä, 14 pistettä, mius 13. Jesse Ylönen on siellä, Rasmus Kupari ja Joel Armi ja Saku Mäenalaista niin poispäin. Ei lähdetä nyt kaikkia käymään läpi. Jos joku haluaa, niin voin ehkä jossakin myöhemmässä jaksossa ottaa näihin vielä kantaa ja avata, mutta tässä oli tämä jakso, käytiin pakkeja läpi, hyökkäjiä läpi, näitte vähän miten ne pelaa ketjutasolla, miten ne on itse onnistunut. Siellä onnistuja, varsinkin peräpäästä nyt helppo nousta se heis Heiskanen, niin kuin sanoin, mahtava kausi. Pitää pitää pysyä toi playereissa, jos ne meinaa tällaisia menestyä, pitää pystyä pitämään toi tulevina vuosina. Tarvitaan lisää uusia kiekoisia pakkeja sinne toitsi tulevaisuudessa. Hyökkäissä totta kai Hintsi, Rantanen, selkeät onnistujat, Karolainen Miheltä voidaan vaatia vähän enemmän. Et siinä oli oikeastaan tämä suomalaiskatsaus. Vähän kaksi jakonen tämä kausi ollut, paljon loukkaantumisia, niin sekin totta kai vaikuttaa pisteisiin ja niin poispäin. Et ei mitään. Jos tuli kysymyksiä, kysykää, heittäkää kommenttikenttään videon alle, mitä olette mieltä tästä jaksosta. Oliko hyvä, relevanttia tietoa, tuliko mitään uutta, oliko sitten kaivan jotain muuta, niin mä tiedän myöhemmin ottaa uudestaan tulevissa jaksoissa huomioon. Vinkahkaa totta kai myös videosta ja kanavasta muillekin tutuille, jotka olisi kiinnostunut ja saadaan enemmän väkeä tänne. Ihmiset pääsee näkemään näitä kertaa. Pyrin tuomaan nekin jotain muuta, mitä muut tuottaa. Eli podcastissa on se, että sä vaan puhut asioita, mutta mä yritän tähän tuoda vähän teidän näköisellä Ja muutakin. Te opitte ja saatte lisätietoa. Käydään pelaajia ja joukkueita läpi. Joku on osa jo jakanutkin hienosti Instan puolella. Iso kiitos heille. Ne, on kaverille ja tutuille jo jakanut muuten vaan. Iso kiitos jakakaa jatkossakin, se on iso palvelu mulle kerta. Mitä enemmän saadaan väkeä, niin sitä helpompi on myös se live toteuttaa, että me saataisiin sinne väkeä, mahdollisimman moni. Se olisi hyvä että se toteuttaa lähiaikoina, tullaan toteuttaan. Ottakaa Insta haltuun, siihen päivittäin, niin kuin olen sanonut, kaiken näköistä lätkäkontenttia. Ilman muuta se haltuu, jos Insta se tykkää olla, ei kaikki tykkää, ei tarvikkaa. Iso kiitos, niin kuin sanoin, jättäkää kommentti, mitä mieltä jaksosta. Ehdotuksia saa aina aiheesta, mitä tulevaisuudessa teen on jo itselläkin aiheita, ei siinä mitään, mutta aina saa sanoa, palautetta saa aina antaa, hyvää tai huonoa, mä muuten opi. Mutta hei, tämä jakso oli tässä, Toivottavasti tykkästi Suomi-katsauksesta, you know the drill, pitäkää pää ylhäällä, näitä tulee lisää.